No niin, moro taas ja nyt tämmönen pikku kotitekoinen taas homma ja me tässä porajyrsin koneesta, porakoneessa jyrsitään, kun tässä on ristisyöttöpöytä, niin tässä pystyy jyrsimään, kun varovasti tekee, niin me jyrsittiin jo tommonen ura ja tuolla on M6 kierre tuolla ja tuolla on M6 kierre kans ja se jyrsitään samalla auki kuin toi. Ja tuollakin on M6, mutta en ole porannut ihan tarpeeksi läpi, että mun täytyy varovasti avaa ja vetää läpi asti kierre siitä. Ja homma, mihin se tulee, niin on tämmöinen katkaisulehti. Siihen tulee tämmöinen kiinni. Ja ne jyrsitään nuo urat, kun se on tämän näköinen toiselta puolelta, toho. Ja sitten testataan, että se istuu sinne vielä hyvin. Ja ei mitään, niin siitä mä jatkan hommiin, niin kohta näyttää lisää. Ja mulle ei tässä vesiä nyt ole tässä koneessa, mutta enkä laita. Mä oon monesti käyttänyt suihkepulloa tai jotain tämmöstä. Ja tämän kanssa pitää olla varovainen, kun mulla on sen verran kaukana toi istukka tosta, niin ei käy semmoista vahinkoa, että hajoo terät ja muuta, niin tää on paljon vittumaisempi jyrsiä tällä kuin ihan oikealla jyrsin koneella, mutta tälleen se menee, kun hiljakseen tekee sen, niin sen saa toimimaan näin ja ei mitään, mä jyrsin ton uran loppuun ja sit mä näyttelen taas lisää. No ja nyt testataan meidän kappaletta, että käykö se paikalleen tonne ja miten jämti satun saamaan siitä. Pikkusen se on, kyllä se menee. Se on pikkusen jämti siihen, mutta me voidaan sen verran varovasti viilaa tosta täältä pois. Niin nämä reijät on kumminkin kutakuinkin keskellä. Niin me saadaan sillä se istuu. Meidän ei tarvi rupea enempää jyrsinksi. No se vaara sitten, kun sä alat jyrsimään sitä liikaa. Mutta niin kuin tosta näette, tälleen se menee kohilleen suurin piirtein nämä palikat tohon ja nyt sitten jatketaan tästä taas. Ja tolleen mä laitoin ton tän, kun sen pystyy tästä kirraamaan, sen saa ton karan niinku kiinni tonne, niin siitä on, saatiin korko siitä ja sitten nyt puretaan toi tai mä poraan tän reijän varovasti pikkusen auki ja sitten mä vedän kierteen tohon läpitte uudestaan, niin mun kävi semmonen köpä, että kun se on vanhaan tämmöiseen terävarteen tehty, missä on tommonen juotettu kova metallipää, niin mä ajattelin, että toi oli sopivan kokoinen, se käy suoraan noihin sorvien juttuihin, niin ei tarvii ihmetellä, niin kävi se köpä, että jyrsin perkele väärälle puolelle nämä, kun toiselle puolelle mä vedin ne kierteet, mutta ei se mitään, ei tää onneksi ole mitään vituiksi mennyt vielä. Ja tälleen saatte, kun jos teillä menee, niin kun nytkin mä edun hakemaan tämän reijän paikan uudestaan, niin kattokaa tätä terää, kun sä painat sitä kevyesti tuohon, niin se taipuu, eli mun pitää ottaa sitä pikkusen niin kuin tuonne eteenpäin, sitten uusi yritys ja varsinkin jos siinä on vielä, nyt on aika hyvä, se ei taivuta sitä terää yhtään, niin siitä me varovasti porataan pikkusen reikää ja noin, nyt se on kutakuinkin auki se reikä ja siitä me saadaan se kierre vedettyä läpi. Ja tälleen mä yleensä vedän nää, mä vedän käsitapi tai käsijutulla, niin siinä on tunto mukana. Tarvii, niin koneella, jos meitä vetää tai porakoneella, niin sitten jos se napsahtaa, niin sitten alkaa töitä riittää. Ja mulla on tää pikkuvääntiö ja isompia vääntiöitä. Ja sitten paras näistä tapeista on, jos vedätte, niin hommakkaa näitä nousullisia konekierretappeja tämmöisiä. Siinä on, mä näytän tämän, minkälainen se on. Niin se on tämän näköinen. Ja se nousee aina se lastu ylös tuolta. Ja sitten ei saa mennä silleen, kun käsikierretapella, että katkoo lastua. Niin se on aina vedettävä niin kuin tavallaan loppuun ja sitten kerralla ylös. Ja tälleen se menee porakoneen kikkaa, kun putsaa kierteitä, niin mä vaan varmistaa, että ne on auki noin. Pikku, se oli sielläkin lopussa Nyt mennään sutiin. Niin saa olla varovainen näitten kanssa, että on niin pieniä tappeja. Paskaa sielläkin oli, että ei huono yhtään ollut, vaikka noin, niin porakoneitakin voi käyttää hyödyksi näissä. Ja niin kuin näette, niin kyllä se menee sinne, mutta tuli aika jämpti, että otin vähän liiankin tarkan, että olisi voinut vaikka ottaa, mutta tämä on helppo, kun viilataan pikkusen poistosta, että se istuu melkein tuonne ja teräpaketti on tämän näköinen. Siihen tulee tämmöinen kappale päälle ja se on katkaisuterä. Ja tämä on niin kuin itse tehty varsi, kun näitä lehtiä mulla oli, mutta varsia ei ollut, niin tälleen mä hoidan sen homman nyt. Ja
pala, mikä siihen tulee, on ton näköinen. Niin meillä on nyt, kun saadaan pultit paikalle, niin sitten testataan kiristää, että se toimii ja kaikki menee putkeen. Niin silloin meillä on uusi katkaisuterä. Tämä pää voidaan antaa olla joko täällä tai sitten vedetään sahalla poikki tosta. Mutta se on nyt ihan makujuttu, että tälleenkin pystyy työkaluja tekemään itse, jos on osia vaan jotain. Niin siinä oli taas kaikille jotain iloa, jos oli tästäkin ja intoa saa vinkkejä, niin kaikkea pystyy tekemään. Että jos on porakoneessakin ristisyöttöpöytä, niin tommonen. Ja sitten toi, mikä tää nyt on, niin siitä saa niinku touhuttuu vaikka mitä, jos vaan viitteliäisyyttä riittää, mutta ei mitään. Kyllä se väli itselläkin on hakusessa, mutta nyt ajattelin, että täytyy tehdä tämä, niin on sekin homma taas pois. Mutta se on kaikille moro, jatketaan taas jollain muulla.